Mä olin melkein onnekas, mutta vain melkein. Mä oon tässä innolla hitsannut telejä ja tavoitteena nyt on perjantai, että saisin ennen viikonloppua tehtyä koko satsin. Hitsannut tyytyväisenä, ihan älyttömän monta tuntia, kova tahti, hyvin mennyt. Koko ajan kuitenkin katsoin, että toi kaasupullossa tippuu koko ajan paine. Ja sitten mulla ei enää kolme jäljellä näitä. Pikku holkki, ei montaa minuuttia hitsausta. Oli vähän siihen, että uhuu, onni. Kunnes huomasin, että kaasumittari näyttää nollaa ja alkaa tulla huokosta. Ei tekosyitä, hoidetaan homma. Nappasi pullon kyytiin, ajoin Voikosken vaihtopisteelle. Kauhean monesti töissä on sellainen tilanne, että jos haluaa, että saa homman tehtyä, niin se vaan pitää tehdä. Ei ole kaasu toimi. Teit odottelee lähtöä koneistukselle. Nyt on hyvä tunnelma. 24 kohti viikonloppua. Moi!